Nyt lähdetään mereltä etsiä haukia. Mä oon tässä Pateniemessä, eli Oulun pohjoispuolella. Ja tässä on veneen satama. Tuosta laskin luiskalta veneen äsken vesille. Ja tuossa takana on semmonen pohjukka. Tuossa on syvävettä lähellä. Tässä pohjukassa on, mun käsittääkseni, siinä on pari semmoista syvempää paikkaa. Olisiko pari metriä vettä. Mutta tästä tulee kesää talavia lahanaa. Ja tällä alueella pitäisi olla isoja haukia. Mä oon kuullut juttuja siitä ja tosi vähän on käynyt tässä niin kuin meren puolella. Mutta lähdetään tuosta merenlahdelta ettiin kaloja. Sittenhän se Kalimeen oja laskee tuonne perälle. Sieltä tulee vettä. Siinä on semmoinen niin kuin herkullinen paikka tuossa edustalla. Ja meillä on tietenkin liveet mukana. Etitään sitä kallaa ja katsotaan, että löytyykö tältä mitään. Nyt on ollut pakkas aamu. Kello on kohta 12. Piti odotella tänne iltapäivää, että ei ole pakkasta. Sitä kun heittelee punotuilla siimoilla, niin ne jäätyy ja sitä hommasta ei tule mitään. Mä löön aurinkolasit päähän. Täällä on niin kirkasta, että ei täällä enää kalastaa muuten, jos silmät kiinni joutuu touhuamaan. Ei näistä näe näistä laseista läpi. Nää on ihan huurussa. Aivan sama. Lähdetään tuonne johonkin. Siellä oli joku verkkovene tuolla takana ja tuossa kun laski venettä äsken vähän korkeammalta kuin näkee, niin huomasin, että siellä on tosi paljon verkkolippuja tuolla. Kyllä siellä jotakin kallaa sitten on. Vetäpä tää kone käynti. Viimeksi meni 10 vetoa ja katsotaan paljonko nyt meni. Mäpä nykäsin kunnolla. Minun käsittääkseni tästä menee väylä. Vähän syvempi väylä tuonne merelle ja sitten se on matalaa molemmin puolin. Ja tällä puolella on tuommoista kaislikkorantaa. Lähdetään kattoo. Mä ajattelin, että mä menen tuonne Lahteen, missä tuonne päin, niin kuin Kalimeojaan suulle. Sittenhän tuo sujen väylä on tuossa vieressä kanssa. Ja tuossa on syvää vettä tuossa kuivas meressä itsessä. Että se on vähän niin kuin tämmönen syvä alue, mutta sitten on tämmönen matalampi perukka, mihin laskee joki. Tässä on hyviä elementtejä siihen, että täällä olisi isoja haukia. Ja nythän se pitää selvittää. Mä luulen, että me lähdetään keulakoneella ajeleen tästä. Ja turha meidän on tuonne ajella sokkona. Lyö luotamme tulille ja aletaan katsoa, mitä täällä on. Mä en oo tässä... Eiku oo mä. Meinasin jo höpöyttä. Mä oon joskus 3 vuotta sitten ehkä. Kävin tuossa sujeväylällä kalassa silloin. Niinku haukia yrittää, muuten en oo niinku puolitosissaan edes haukia tässä kalastanut. Ajellaan ja etitään. Kyllä tätä jotakin kallaa varmasti löytyy. Siinä on aika paljon kallaa. Varmaan särkikallaa voisi olettaa ja tuossakin menee iso parvi. Ajelin tähän lähemmäksi Kalimeojaa suuta. Siinä on verkkoja tuossa alapuolella. Ei vitti ihan vierestä kalastaa, mutta tässä on niin paljon täkykallaa, että mä luulen, että täällä on myös haukia jossakin. Tää ei oo kovin leviä tästä, olisiko se joitakin satoja metrejä. Jos ei live-luotaimia ole, niin mä luulen, että riittää, että ajaa veneellä tähän ja alkaa heittää ja siirtää venettä ja heittää. Niin kyllä sieltä varmaan jossakin vaiheessa kaloja tulee. Lähdetään kokeilemaan. Aurinko paistaa ja tässä nyt on tämmönen, siellä on vähän punaista alle ja sinistä päälle. Siinä kävi pari kertaa pinnassa tuossa äsken joku. Mä en tiedä, kävikö hauki syömässä jonkun. Mutta ihan tuossa lähellä. Lähdetään kiertelemään ja heitellään tätä ja katsotaan, tulisiko joku kala. Tää on tosi matala. Ei paljon pysty vajauttelemaan. Vedetään nyt ihan suoralla kelauksella tästä. Sehän virtailee vähän tuolta tänne päin. Eli me joudutaan nyt kellaan nopeampaa. Ja jos tulee jotakin havaintoja, niin silloinhan vähän joudutaan hiastamaan. Ja muutako heitellään menemään tästä. Ja toivotaan, että sieltä joku kalaa tulisi. Aurinkoinen keli ei aina ole hyvää, mutta kyllähän se, jos se kalaa syö, niin se syö sitten. Tässä menee tämmönen kanava välissä, eli tuolla on se Kalimeoja ja tässä menee kanavan välissä, tuolla on Kiviniemen puoli. Sujeväylä on tuolla takana. Tästä kulkee vettä. Siellä on varmasti kaloja täälläkin kanavassa. Mä ajattelin, että mä käyn tämän pyyhkäsen läpi tuonne toiselle puolelle. Ja
käydään kiertään tuolla mutkaa ja sitten tullaan takaisin ja mennään tuonne noustaan vähän Kalimien jokia ylöspäin. Ajelen tänne ylemmäksi tämän jokivartta pitkin, mutta täällä ei ole kyllä näkynyt kaloja nyt ollenkaan. Että tuolla jokisuulla, siellä oli tosi paljon täkykallaa. Tästä nyt ei ole löytynyt. Käydään ihan tuossa ensimmäisen koskeen alla kokeilemaan. Nämä on keväällä ainakin haukipaikkoja. Tää on tämmöstä sopivan matalaa täällä ja joku aina kommentoinut, että käy Kalimeen ojalla. Sitten on tullut monta kommenttia, että käy harjusta kalastaan Kalimeen ojalla. Ja sitten kun mä oon kysynyt tarkemmin, että no ootko itse käynyt, että onko siellä harjuksia, niin yleensä vastaus on se, että no ainakin 2000-luvun alussa oli. Tilanne on voinut muuttua siinä välissä ja mulla tuo perhokalastuskato ei ole semmoinen aihe, mitä mä paljon niinku harrastaisin. Mä en sitä paljon niinku tiedä ja se on vähän tuntematonta hommaa itselle, niin ei ole sitten löytynyt innostusta niin paljon, että olisin käynyt kokkeileen. Mutta ainakin tarinoiden mukaan 0,5 metrin harjuksia täältä on tullut takavuosina ja varmasti onkin. Kyllähän ne on kaikki nämä mereen laskevat joet ollut jonkunlaisia kalapaikkoja. Mutta ei välttämättä enää tänä päivänä. Aika tummaa tää vesi on tässä nyt. En tiedä sitten minkälaista tuolla ylempänä en ole koskaan käynyt, mutta ehkä. Kyllähän tää laskee mereen. Periaatteessa voisi nousta taimenta ja harjusta tähän. En tiedä. Tuossa tuo ensimmäinen koski 100 metriä ylöspäin. Katsotaan onko siinä mitään. Tuossa oli äsken pari jotakin särkikallaa. Aika vähän niinku näkyy kaloja täällä. Tuossa saattaisi olla muutama kala. Siinä on ensimmäinen koskipaikka, mutta ei sitten nyt mitään ihmeempää kallaa tuu. Mä en usko, että tässä kauheasti haukia on, jos täällä ei ole saaliskalojakaan. Voisi kääntää tuon koneen ja painua suoraan alavirtaan. Lähdetäänpä tuonne jokisuulle. Käytiin tämä katsomassa, kun eipä tästäkään tiedä. Joskus se täytyy tämäkin vilkasta. Ja teoriassa tässä, siinä on tuommoista aluetta, siinähän voisi olla kaloja tuolla. Mutta ei, ne on tuolla alempana. Tässä on kierrellyt ja livetellyt. Täällä on ihan joka puolella tätä särkikallaa. Eli silloin täällä on myös haukea jossakin. Täytyy vaan heittää, niin kyllä sitä jostakin löytyy. Aika hiljaista on. Tässä on todella iso lahnaparvi matalassa. Vettä on ehkä 0,5 metriä tai vähän yli. Tosi hankala. Ei vaan tuu. Ei näy haukia. En tiedä, että kello on, se on 3 nyt. Alkaa olla vähän niinku sitä luokkaa, että voisi vaihtaa kunnolla paikkaa. Ei ole paljon haukia näkynyt. Siinä olisi se iso lahnaparvi. Sieltäkö saisi muutaman kalan, niin voisi ottaa niitä ruuaksi, mutta ei mulla ole tässä mitään, millä mä voisin niitä nyppiä sieltä. Kyllä mä tajan lähteä johonkin muualle. Lyö homma nippuun tältä päivältä ja lähdetään johonkin toiseen paikkaan, mistä tulee haukia. Olin nostamassa veestä uistinta, niin siellä tuli ilmeisesti hauki perässä. Pitäisikö me jättää hauki ruuaksi? Komia pötkö. On muuten hyvä sen lihas. Siellä tulee toinen hauki. Huhhuh. Hyvä oli vääntö. Ajelin tähän rantaan. Tässä on tuota niin helpommin vähän käsitellä noita kaloja. Ja mitataan vähän ja punnitaan sitä. Se on tommonen varmaan joku 6 kilon ehkä, vois kuvitella. Tuo oli semmonen 4 kilonen, mikä tuolla on. Mä otin sen ruuaksi tuon ja tämä päästään sitten pois. Se on tuolla haavissa ja rantamatalassa kelluu. Punnitaan ensin haavin kanssa tuo. Nää on kyllä nää digivaakat aina tämmösiä, että pitää olla pattereita. Mulla on tommonen salterin jousivaaka tuolla. Se on ihan tarpeeksi tarkka. Sillä saadaan kyllä kalaa punnittua, mutta kokeillaan nyt tätä vielä, kun
me saadaan tää, kato nyt se lähti. Hemmonen syyshauki siellä tuli ja laskee se takas tuonne veteen ja annetaan sille taas uusi mahdollisuus kasvaa isommaksi. Sinne se lähti. Tää on tämä syksy semmoista aikaa, että vaikka on pikkusen kylmiä kelejä, niin lähtekää ehdottomasti kalastaa haukia ja hittaasti kelailette ja kalastatte, niin sieltä sitä ei tiedä mitä se tulee. Se on mukava, kun vähän onnistuu, niin sen jälkeen tulee semmonen keveämpi fiilis, koska tässä nyt on katsojatkaan, ei aina tiedä, kun mä käyn kalassa vähän joka puolella, että kuinka paljon sillä tulee vähän niinku se hutilaukauksia väliin, niin se on aina semmonen mukava palakinto. Onhan se, jos mistään ei tuu koskaan mitään, niin kyllähän sitä ihminen masentuu. Tai voihan sitä masentua muistakin syistä, mutta jatketaan kalastusta ja etitään kaloja. Mä nyt tuota liveä on tuossa välillä tuijotellut, mutta en mä näitä kaloja liveistä ole nähnyt, mitä tässä nyt on tullut. Mutta sillä voi löytää ne särkikalat, jos haluaa särkikalaparvia etsiä. Voisi sitä liveäkin enemmän hyödyntää, mutta kyllä se niinku heittämällä ehkä se kalaa kuitenkin löytyy. Että jos sä livetät koko päivän, niin ei sitä kalaa tuu. Että jos kala on syönnillään ja vettä on sanotaanko vaikka alle 3 metriä, ja sä hittaasti kalastat, se uisti menee vaikka metrissä siellä, niin kyllä se hauki nousee ja käy hakemassa sen, jos sillä on yhtään nälääkä. Ja näyttäisi, että ehkä on. Hidasta kalastusta vaan, ei liian nopeaa, kannata hinata tai kelata uistinta. Niin, kyllä sitä haukkia sieltä tulee. Mut jatketaan kalastusta ja mennään eteenpäin. Heitellään sädiä ja pyytään kalla. Jatketaan kalastusta nyt ja ajellaan tuonne samoille spoteille, missä äsken oltiin. Heitin ja napsahti siima poikki. Onneksi meni heitossa eikä kalaan kanssa. Sinne meni sädi. Mä en tiedä, mulla ei tuota samaa väriä ole toista. On mulla tämmönen, tää on aika lähelle. Heitän tuota seuraavaksi. Ja sitten on tuolla tuommoinen. Tuo voisi olla kans. Me ei kokeilla tätä. Mä en ole tällä ikinä saanut kallaa. Enkä saanut muuten nytkään sillä kallaa, sillä sädillä. Mä huomasin tässä, kun mä editoin videota, että mullahan ei ole lopetusta tälle videolle. Elikkä tämä video päättyy tähän ja ensi kerralla me lähdetään taas etsiin uusia kalapaikkoja, mutta nyt on niin kylmiä kelejä, että me ei tarvita venneessä olla. Mun pitää mennä rantoja pitkin kahalaamalla kalastamaan. Se on siitä mukava, että siinä kun kävelee, niin tulee lämmin. Ja lähdetään tuossa olisi yksi semmoinen paikka tuolla, mitä voisi käydä tutkimassa tuolla. No katsotaan ensi kerralla. Mä oon siellä yhdessä käynyt haukia kalastaan. Kalastin semmoisen päivän syksyllä, koko päivä meni ja en saanut tärppiäkään muistaakseni silloin, mutta se on semmoinen kato lahti, mikä on 3 kilometriä, olisiko se pitkä ja semmoinen suht kapia. Mutta mennään nyt vähän eri suuntaan. Ja se näyttää karttojen mukaan tosi hyvältä haukipaikalta. Siellä on syvää vettä ja matalaa. Ja sitten sinne laskee perälle, joku joki laskee sinne toiseen päätyyn. Mut katsotaan siellä ensi kerralla ja nähdään sitten ensi videolla. Kiitoksia, moi!